Ho, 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 ho! Tervetuloa rakkaat katsojat Videospacein videojoulukalenterin pariin, kyllä! Ei ollut tarkoitus vuonna 2023 tehdä joulukalenteria, saakeli sentään. Perkeleen pukki, on niin kiireinen niin perkeleen, niin näissä menee niin helkkarista aikaa, kun tekee tämmöisiä joulukalentereita sitten. Mutta niin siinä kävi, että ostin Huuto-netistä pienen paketin, yksi videofilmi, mutta sitten tämä paketin lähettäjä, Videospace-kanavan katsoja, päättikin sitten ilahduttaa Videospace-kanavan väkeä, tai no minua, videopukkia, lähettämään oikein kokonaisen joulukalenteri, eli 24 filmiä erikseen paketoituna pörköölle, joten ei mulla sitten paljon mitään muuta vaihtoehtoa ollut kuin tehdä joulukalenteri 2023, eli joka päivä aina jouluaattoon asti uusi luukku avautuu. Ja nyt on ensimmäisen luukun vuoro, ja siitä lähdetään sitten. Tässä on ensin tämmönen pieni nootti sitten videopukille. Avataanpa se ensin sitten, että tiedetään sitten vähän, mistä me oikein, niin kuin edes, mitä me ollaan tekemässä tässä. Täällä sanotaan näin. Moi Ville, videopukki siis. Kiitokset kuluneesta vuodesta, koska tykkäät unboxaa tavaraa, se on totta. Niin tässä olisi hypisteltäväksi leffateemainen joulukalenteri. Oho. Joten ei muuta kuin hieman kurkun kostuketta naamariin. Ja sitten katsotaan, mitä luukun yksi takaa paljastuu. Terveisin Jyri. Jyri Kilpeläinen on tämä mahtavan ihana tyyppi. No perkele, missä se videospaisi? Pukin sakeli, missä se toi virvoken juomat on perkele? En tiedä, mutta otetaan nyt tämä ensimmäinen kalenteri. Tai itse asiassa ihan ensimmäiseksi voisin näyttää teille tämän videon, mistä oli alun perin kyse, minkä tilasin Huutonetistä tosiaan sitten tämä on hyvin jouluisa elokuva, joka sopii kyllä koko perheen katseltavaksi varmastikin. Tämä on semmoinen Scant-video, Gerit-video julkaisu kuin Matt Bomber, hullu terroristi, hyvin jouluisa elokuva joulun ajan nassikoitten illanviettoon kyllä. Elikkä tosiaan TV-kantinen Gerit-video julkaisu kielletty lapsilta, ja onpa muuten saakeli, että on kyllä hyvässä kunnossa. Tän on pakko olla jonkin sortin varastokappale kyllä, meinaan. Nyt on kyllä niin pakasta vedetyn olonen kasetti. Ja siis näähän on niinku tosi vanhoja kyllä nää ihan 80-luvun alusta kyllä. On kyllä upea ilmestys. Meikältähän löytyy kyllä toi Code Redin DVD tässä, mut ja on pitkään etsinyt kyllä tätä televisiokantista. Siis tää televisiokantisuus tulee tästä tämmöisestä, no suora kulmiosta, mikä tässä on tämmönen soikio, niin että siinä on pistetty vaan joku televisiokuva, valokuvaamalla otettu stillikuva sitten elokuvasta. Sitä on etsinyt pitkään, ja nyt se vihdoinkin pääsee tänne Gerit TV-kantisten collectioniin sitten. Tässä lukee takakannessa nyt vielä, luetaan se. The Matt Bomber, hullu terroristi. Hän pitää koko Los Angelesia kauhuotteessa hyökkäyksillään yhteiskuntaa vastaan. Yhteiskuntaa, jota hän on itse haluaa rangaista omalla tavallaan. Pommihyökkäykset, jotka kohdistuvat julkisiin laitoksiin, ovat tämän huippujännittävän filmin peliin kuuluvia. 83 minuuttia, kielletty lapsilta. Noni, ai. Siinä se on, siinä... Hullu terroristi jouluksi kotio. Kyllä. Mutta nyt vasta avataan tämä luukku numero yksi tästä sitten, mitä on mainostettu. Ja hei, katsokaa, herra jumala. Täällä on siis pussillinen erilaisia elokuvatuotteita. Ja kaikki on yksitellen paketoitu tähän niin kun, siis. Herra jumala, Jyri on kyllä niin kun ahkera joulutonttu ollut kyllä. Ja täytyy sanoa, että siis mä en pystyisi ikinä tekemään tämmöistä. Mä en osaa paketoida. Se on jotenkin niin hermoja raastavaa puuhaa, niin tarkkaa puuhaa, että mulla menisi hermuuta. En viittisi edes avata näin hienosti paketoitua settiä, mutta
koska nyt ollaan tekemässä joulukalenteriohjelmaa, eikä tultu katsomaan mitään kissan näitä. Sitten on avattava ensimmäinen videoluukku, mikä onkaan sitten tämä. Ai ai ai, no niin. Oi, oi, no niin, mitäs täällä löytyy sitten? Ai jaa, vieraissa! Consenting Adults, Hollywood Home Video. Kyllä, en ole muuten ikinä nähnyt tämmöistä elokuvaa. Kevin Kline ja Mary Elizabeth Mastrantonio näyttelee tässä K-16 elokuvissa. Tässä lukee, että ensi ilta elokuvateatterissa kesäkuussa 1993. Eli tämä on siis ihan uutuusfilmi sitten, melkein 20 vuotta sitten on ollut kesällä sitten elokuvissa tämä sitten. 90-luvullahan tuli paljon tämmösiä eroottisia jännäreitä. Mä aloittaisin näitä, että tää on eroottinen jännäri. Tää vähän niinku vihjaa sitä, koska Basic Instinct oli hirveän suosittu, niin silloin niitä tuli paljon, sieniä saattoi olla. Mun täytyy sanoa, että ei kovin kiinnostava genre kyllä tämä minulle, kyllä tämä tämmönen eroottinen thrilleri, mutta no. Saas nähdä sitten, tuleeko tämä koskaan sitten katsottua. Tässä lukee, kun Richard ja Priscilla tutustuvat Otisin pariskuntaan, he löytävät naapureistaan uutta piristystä kaavamaisen elämänsä, illallisen, viikonlopun ja rahaa. Mutta uudet seuralliset naapurit tahtovat hekin viihdytyksen vieraistaan. Huijausta, seksiä ja murhan. Kuolettava palapeli alkaa hahmottua, kun palapalalta Richard ja Priscilla huomaavat olevansa vankeina keskellä hirvittävää painajaista. Jälleen uusi piinava thrilleri Alan Pakulalta. Pääosassa Kevin Kline ja Mary Elizabeth Mastrantonio. Joo. Alright. No niin, siinä oli ensimmäinen luukku sitten tämä vieraissa sitten. Ensimmäinen luukku auki, kissa ulos. Hatusta sitten on tässä päästetty ja huomenna sitten kuulkaas. Huomenna avataan luukku numero 2. Kiitoksia, että katsoit ja kaikki myös kunnia tänne videon täällä niin kun oikeassa kuvaruudun reunassa pyöriville Videospacein supersäkkijäsenille. Joulun supersäkkijäsenet ovat siinä pyörineet sitten. Kiitoksia. Ei mitään. Huomiseen sitten.